Eilen oli mukava päivä, kun lähdettiin täältä kotoonta Vallaspellon savusaunalle veneellä pitämään lumikissojen vuosikokousta. Se oli kiva, kun päästiin siihen pihaan, niin saatiin veneparkkiin. Siellä oli västäräkki pariskunta hääräs kovasti. Alkoi ruokkivat siellä järkeläisiä. Tässä vähän videoa sieltä. Jännityksellä seuraamme västäräkki pariskuntaa. Toinen on tuolla kepin päällä ja toinen on tuolla katon päällä. Ilmeisesti niillä on tuossa seinäkolossa pesä ja molemmilla on evästä suussa. Tässä lähikuvajana on ilmeisesti surviaisia, mitä siinä on. Vaikuttaa siltä, että se olisi viemässä sinne poikasille ruokaa, mutta sen aristaa, kun me ollaan tässä, mutta tultiin vähän tähän sivummalle. Ja nyt se menee sinne pesää kohta. No nyt molemmat siinä katolla jo. Tossa reunalla toinen. Onks tuolla, mikä on tossa kivellä, onks sillä evästä vielä? No nyt. Nyt meni sinne pesään. No ilmanvaihtoputkassa. Joo. No mun mielestä se oli silloin viimeksikin ollut siellä. Peremmällä, koska tuossa on niinku ihan semmosia hajonaisia risiä. Nyt se sai vietyä sitä evästä. Nyt tässä on toinen sitten vielä. Noin, se meni sinne. Joko ne tuli pois vai? Joo, ei se meni alas maahassa. Ei, molemmat tuli pois. Se on tossa. Se on tossa notkin edessä. Se on tossa pöydällä nyt. Mm. Onko sillä nyt evästä? Ei oo enää. Ei. No niin, hyvä, ruuat tuli viety. Ja näin västäräkin poikaset saivat ruokansa. Me saatiin saunottua ja kokous pidettyä. Ei muuta kuin hyvää kesää kaikille.